tai ihan muuta. Tervetuloa Ilkka Kumpulainen! Ilkka Kumpulainen, Kokkola. Kyllä, terve. Tervetuloa. Sulla on aika erikoinen harrastus, sä pyörittelet päänahkaa. Joo, kyllä. Onko se teillä siellä Keski-Pohjanmaalla niinku uusi muoti-ilmiö vai? No en tiedä muodista ja näin. Mutta eipä tosta kukaan muukaan hirveästi vielä kuulu muuta kuin kaveriporukassa nyt on aina naureskeltu, että... Menette siellä kylän raitilla ja pyörittelette. Niin, että kyllä nyt on emäntä tukistanut hyvin päästä. No ei toi harrastus ole ainakaan vaikuttanut mitään, että sulle harmaita hiuksia tullut eikä mitään tollasta. Ei, itse asiassa kasvoi tämmöiset rastat yksyä päähän. Tuli pidemmät hiukset, mitä yleensä on ollut. Et siihen toi auttaa? Niin. Auttaako se missään muussa? No sitä sanot, että päässä on parempi verenkierto kuin jotenkin naamalihaksia reinailee, mutta ikinä ei ole ollut tarkoitus kuitenkaan. Onko tässä mitään järkeä? No eihän tässä mitään järkeä. Siitä mulla on kyllä harvinaisen samaa mieltä. Mutta nyt joka tapauksessa tarkoitus tehdä ennätys. Joo. Pyörittää minuutissa päänahkaa niin monta kertaa kuin mahdollista. Kyllä. Tätä ei koskaan aikaisemmin kukaan tehnyt, ei ainakaan TV:ssä. Joo, en ole itsekään kuullut, että... et oli tulos, että mikä tahansa, niin joka tapauksessa me tehdään ennätys. Joo. Oot sä valmis? Mä oon valmis. No niin, tää klassinen paikoillinen valmiit heppi ja sitten... Ei vielä! Hirviä kiire. Se oli mun moka. Nyt lähdetään. Paikoillinen valmiit, hep! Mä sain 125. Olit sä itse mukana? Olit sä samaa mieltä? Tarkistetaan kuvanauholta vielä tarkka määrä, mutta 125 nyt ainakin tälle epävirallinen tulos. Mitä sitä kuulostaa? No, mitä nyt on kokeillut itse harjoitellut, niin 120 kertaa mä oon saanut joka kerta. Ja nyt tuli 125, eli tämmöisissä paineenalaisissa olosuhteissa, niin teit oman ennätyksesi. Joo. Onneksi olkoon, Ilkka Kumpulainen. Kiitos. Hieno suoritus. Nyt pyydetään sisään seuraavat vieraat ja järjestetään pizzan syönnin epäviralliset Suomen mestaruuskilpailut. Tervetuloa!